Vasemmalle tuovaan kaarteeseen ja katsokaa, nyt tullaan hienosti, nyt tullaan tyylikkäästi ja meneekö tuokin vähän etsiä vauhtia hukkuu turhaan paljonkin, mutta ja säilyy erittäin ehjäneen ja sitten ei nostellaan ja hyökkäysasetelmissa ehdottomasti ja näin sitten Asuma painelee eteenpäin ja Asumahan on artiklasa. Katsotaanpa, että jo kotolta saadaan myöskin luokan. Palvelee ja Henri Oksala on tässä vaiheessa. Selostamon puolelta numero 62 täällä valmistautuu hetken kuluttua. Varastoiseen vetoon ja...